vähän leveäksi leijaa. Hietarantahan lyö yhden käden rystyä ylä- ja alakierteen yhdellä kädellä. Se oli hyvin ajoitettu verkolle tulo. Ajatellaan tavallaan liikkuu siihen niin hyvin. Hietalanta, joka tosiaan viime vuonna hävisi täällä siis elokuussa Cerundololle sen ottelu. Cerundolohan tosiaan voitti koko turnauksen. Silloin voitti finaalissa Patrick Niklas Salmisen. Siinä jää nyt. Volley oli vähän vaatimaton Virtasella äsken. Cerundolo on 0-1 syntynyt aivan niin kuin nämä molemmat pelaajat tässä kentällä. Erittäin mielenkiintoinen nuori argentinalainen, joka ranking on tällä hetkellä 3-4-5. Noususta vetää Virtanen todella komeasti läpi. Näin paljon on mietitty. Hyvin puhdas on tuo Virtasen lyönti. Puhdas osuma, vahva, hyvä osuma. Ja nyt on Virtasella pieniä vaikeuksia kyllä nyt syötössänsä. Pyrkii pelaamaan omaa vahvaa hyökkäävää tennistä. Aina eivät ihan marginaalit ole olleet hänen puolellaansa. Ei sieltä kamohudo kerran. Erittäin hyvä piste, tuolla taistelupiste. Hietaranta aivan parhaimmillaan. Aiheuttaa nyt sitten kyllä Virtaselle vähän ongelmia. Breikkaa. Ja tällä hetkellä oho, siinä oli viimeistelyä vaille pelattu loistavasti tuo piste Hietarannalta. Schwarzman on tällä hetkellä ATP-rankingissa siellä 13. 27-vuotias Buenos Airesilainen.
Ja niin, tulee hyvin jauhaa nyt Hietaranta ensin kämmentä paljon, sitten yksi siihen antoi sen yhden slice rystyn väliin ja sen jälkeen kämmen tappolyönti. Ja nyt pelee kyllä pisteet juuri niin kuin Hietaranta haluaa. Hän pystyy hyvällä käymänellä työstämään, liikuttamaan Virtasta. Tämä joutuu enemmänkin puolustamaan. Ja tarkka syöttö sitten siihen keskiviivaan. Tällä hetkellä hyvin vahva vaihe on Hietarannalla tässä ottelussa. Ja niin, vaan mylly pyörii tällä hetkellä. Hietaranta todella aggressiivisesti kääntää kämmenellä noita lyöntejä ja löi sieltä omasta nelipelikäytävästä rystypuolen tulla otteluun, koska Virtanen on tässä ennakkosuosikki. Ja ottelun alkupuolella Virtanen on ehkä aavistuksen verran poissa tolaltaan. Joutuu pelaamaan. Sisko on jo. Nyt tulee sitten Virta. Ai ja siinä oli Virta. Ja taas on Virtanen vähän vaikeuksissa omassa syötössään. Ja ottelun alkupuolella Virtanen on ehkä aavistuksen verran poissa tolaltaan. Joutuu pelaamaan. Sisko on jo. Ja nyt tulee sitten Virta. Ai ja siinä oli Virta. Ja taas on Virtanen vähän vaikeuksissa omassa syötössään.
tenniksen jo 4 vuotta. Jalkapallokin erinomaista pelaajaa. Jo nyt, vaikka Laura Hietala tähän on muuten vasta 16-vuotias. Ja Roni siis täyttää 19 tänä vuonna. Siinä Virtanen painoi sinne rystypuolelle ihan odotetulle puolelle Hietalalle. Tuo hyökkäys lyötti, se oli ehkä sen verran löysä. Joutui antamaan sen löysänä, että Hietalalta pääsi sinne pallon taakse. Ja Virtanen näyttää, että se syöttö on aavistuksen verran ulkona. 35:15 mennään. Hietalanta on yksi näistä pelaajista, jotka harkitsevat tuon Jenkki-yliopistoihin menemistä. Ainakin tällä hetkellä vahva vaihtoehto hänellä. Sitten on aika hehtaari tykki tuossa Virtasella. Ei vielä Virtasen peli ei ole sillä tavalla rentoutunut. Ja rysty puolelle hyökkää Virtanen. Siinä taas Hietalan analyysi, joka on täsmälleen oikea. Se slice rysty jäi kyllä todella tässä Hietarannalta. Virtasella avautuu ainakin pieni mahdollisuus tässä vastamurtoa. Erittäin hyvin taittaa. Hietalanta siinä käymme volleen luki sen hyvin tilanteen, sulkee tuon linjan. Ja taitava volley perään vielä hankkii itsellensä pelipallon.
Ja näin, kovat taistelun jälkeen Hietarata pitää. Tällä hetkellä paljon tuolla kiertää kämmenelle, hiertää palloa tuonne Virtasen rystylle. Virtasella on muutamia paikkoja siellä kiertää itse kämmenelle, ei niitä käytä hyväkseen. Lyö rystyä. Ja se on nyt tällä hetkellä se, mitä Hietaranta selvästi tykkää tehdä, pelata omaa kämmentä vastaan. Virtasen rysty. 5-3 johtaa Hietaranta. Jaa, pysyykö sisällä? Ilmeisesti pysyy. Siinä tuli nyt tuollainen hyvä, Virtasella kannattaa paljon käyttää varmaan tuota kovaa kierrettä. Oli sitten syötöllä tai peruslyönnilläkin voi välillä lyödä kovaa kierrettä tuonne Hietarannan yhden käden rystylle. Ja siinä nyt oli vastastoppari paikka ehkä, mutta se karkaa liian pitkäksi. Hietaranta pääsee kuittaamaan kämmenellä. Tasa 15. Oho, ja nyt sitten yllättää lyökin sinne Virtasen kämmen puolelle. Virtasen niin paljon hänelle lyöty tuonne rystylle. Ei pysty reagoimaan tuohon. 2 pisteen päässä Hietaranta herää voitosta. Siinä nyt sitten puree tuokin hyvä kierretty syöttö Hietarannan rystylle. Taktiikkoita varmasti Virtanen käyttää vielä paljon tässä ottelussa. Leveäksi. Vähän painaa ihan oikein ajoituksen Virtasella. Hänen pitäisi olla vähän aktiivisempi, ottaa nimenomaan pisteessä aloite ja pystyä painostamaan Hietarannan rystyä. Ja sitten tulivoima on, niin pystyy kyllä helposti tekemään pisteitä sitten myös tuonne Hietarannan kämmen puolelta. Pitkä näyttää siellä Hietaranta. Hivuttautuu 2 pinnan päähän erään voitosta.
Ja se on todella, nyt oli hallittu pysäytyslyönti. Kolme erää palloa. Hietarannalla edellisen kerran voittanut Virtasta vastaan erän. 5 vuotta sitten, pojat 14 sarjassa Kaleva Openissa. Silloin siis voitti koko ottelun. Ja pahasti on myöhässä Virtanen tuossa lyönnissä ja kovat huudot Hietarannalle